Noni chatti. Copyright music. Noni chatti. Kello on 20:58. Trapphone on tässä ja Lahdessa on niitti. Lähtiin Mikaelin kanssa katsomaan. Ja kotimaiset on mukana ja Honse ja Jokke on siellä jo Roksinkaan. Täällä on meidän Aasian edustus. Sitten täällä on meidän Pidalus Rocks. Mikko, sano YouTubeen jotain. Mä en puhu. Tomi, tää keuli. En mä kerro tää suoraan. Natsaaks tää? Ostiks sitä? Joo, tää on tämmönen uudemmallinen EXE. I drink till I'm drunk, smoke till I'm high, castle on the hill, wake up in the sky, tell me I ain't fly. I know I'm super fly, I know I'm super fly, no ladies, that's why they all broke me, out here with the moves, higher than it's smooth, you can't tell me I ain't fly. I know I'm super fly, I know I'm super fly. I stay fresh as hell, take a pick, I might as well hell. Drop the top and take a sip in my country cell. I got white girls blushing, homie, college girls rushing on me. All my diamonds custom, so they touching on me. Ooh, that is vegetable. Ooh, that is audible. Ooh, this incredible. Ooh, I smell like money, number 99, section full of fine dimes. Just staring at me saying, wow. Unforgettable, like that King Cole. Drink till I'm drunk. Ja Tomi tuli ja antoi. Mitä sä koitit, bro? Yritin keulit tälleen, vittu jalat. Ilman ei ollut käppäriä, niin meni vähän ympäri. No mitäs täällä nyt tapahtuu? Mikä problemi? Rupes vittuille sähkö. No voi vittu Mikkeli. Ai jaa, vittu. Mitä ne tekee? Tomi ja Mikot viikkoa. Miten meni? Ihan vitun pituinen, vittu uusi pyörä ja vittu vanteeseen tuli jäljellä 50 € arvoinen jarrukahva meni paskaksi. Kytä tulos vittu Joni on ajavas. Nyt oikeesti me jäädään kaikki. Me lähdetään vankilaan. Oi vittu. What is going on? Yeah, eli Saske the Bless. Ottanut riskeisiin, miss moni ois tehnyt kompromisseja, sanonut Ei aina voi onnistua, se on tehon puute nyt on tossa kyse selkeesti. On tänään haastattelussa vitun make TikTokissa. Vitun make taas Alekokinkaan. Onks ollut hyvä miitti? On ollut hyvä miitti. Äijä on ollut tää 2 minuuttia. Sitten täällä on Järvelän Juntti. On. Sanders on edustus. Mitä Järvelään kuuluu? Ei hyvä. No sen pitäis polttaa koko paikka. Ja niin jota... Tykäsit fiilikses kun paukut aamu kyssyy. Kouluski mä ja kysy miksi sun kirjat on vieläkin hyllyyn. Puhutteluskirjeksi sanot ympäristölle myrkkyy. Mitä mä sille voin, et apua tälle
Kuuma. Kuuma. Taitaa nänkkä kiinni KTM. Katsaa. Onko se mutteri siinä? Tuossa kun selittelee. Tomi oli yllättynyt. Se sanoi, että vittu, et meinas tota. Tuolla on oranssit pippelikarvat. Chatti. Tuolla on Meemelin kanssa menossa motonetille polttaa kuvia. Jotain mitä ei voi ostaa, en voi sille mitään, tää tulee luonnostaan. Näin on junnuille kesäduuni, se joka rimmaa paremmin tienaa tonni. Jehu, pyörii starana lavalla, vakapal naamalla alansa paras. Vetää mallasta radan, lyö palamaan rahat, nimet parantaa laman. Tääs kättiä jalassa, radat yläpaijassa mamas ja rakastajatar. Luokkaaman sanasta kamaa, joka iske kova, vajava saraan. Näyttää suuntaan majakan tavalla, oli hengissä puolesta antamaan palan. Pudotaus lavalta alas, sit vakaavan kamastuksin manalaan takas. Jättää jälkeensä akana kasan, jos kivät on poimittu rahalla tavalla. Äänistää platan kalassa tamassa, joka ei vikansa rahansa takas. Jotain mitä ei voi ostaa, en voi sille mitään, tää tulee luonnostaan. Tehdä vaikka sokkona ilman käsiä, ei kato mutti ilman käsiä. Tehdä vaikka sokkona ilman käsiä, ilman käsiä. Luuseri siigaa happamal naamalla, ei paskakaan nappaa, ei jaksa taas hakkaa. On tottunut kantamaan taakkaa, jos sanansa antaa se varmana kantaa. Ei koskaan ladalla kaahaa, maantiellä tallaava parasta kaaraa. Ratissa havannaa plaadaa, 500 hevosta ravaamaan saadaan. Sylkee palavaa laavaa, läpät iskee kun sais takasta naamaan. Nauraa ha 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 ha, kuinka helppo on tarakkaa saada. Vetää kapakas naamat, kaljaa taas kaataa ja varastaa naaraa. Rakastaa maata darrassa vaan ja painaa suuhun pantavaa naamaa. Jotain mitä ei voi ostaa, en voi sille mitään, tää tulee luonnostaan.
Vittu, nyt on Roxidance, tuli vitusti hanaa. Ja nyt laitetaan se kärry ja lähdetään kotiin. Nu. Kyllä! Näin on! Närhepallit. Vittu Antti, vittu katteet on vittu. Katteet irti! Katteet on kaikki on vittu. Mitä tästä tapahtuu? Mitä vittu tapahtuu? Voi Joelan mopokenkä. Ei oo ennen nähty kun Joelan mopokenkä. Kumi meni solmuun ja se räjähti. Meni ihan vitu solmuun. Kumi ei oo enää ajettava. Ei voi ajaa enää. Ei voi kiuli joo. No niin, se on vittu siinä. Kyllä. Mä lopetan nyt. Kiitos katsojille. Kiitos videon katsojille. Pistäkää tohnoin vittu. Ja pistäkää liikkeen vittu, tilatkaa kanava. Kyllä.